No hei, pitkästä aikaa. On ollut ihanan aurinkoisia päiviä ja mä oon käynyt hullun pitkiä lenkkejä vetämässä, niin silloin on vähän vaikeampi tehdä noita videoita. Mä yritin äsken jakaa Sustera Oy-raporttia tänne ihan kokonaan, mutta siinä oli vähän tämmöistä tietosuojajuttua, että ei saa sit ilmeisesti TikTokiin laittaa tämmöisiä nimitietoja, mitä siinä oli. Niin käydään tätä nyt läpi. Näette varmaan ilmeestä ja tuosta mun aikaisemmasta videosta, että kaikki on paremmin kuin hyvin. Sinänsä koomista. Mä itse asiassa tajusin, minkä takia Sustera Oy, eikä hallitus, Asunto Oy, Uiskotie, hyvä, halunnut päästää mua sinne kuntotutkimukseenkaan paikan päälle silloin, kun Sustera Oy vetäisi mut sen oven kiinni, että jumalauta, tuu tänne. Tiedättekö te miksi? Mä olisin vienyt niitä hyvän asiakkaan. Tämä tutkimus, mikä on 56-sivuinen, mä voin näyttää sen. Tää hölmö peili on väärinpäin. Niin 56-sivuinen, niin tähän varmaan siis mun veikkaus on semmoista 5 tonnia, ja no 6 tonniakin voi olla. Niin tää sisältää täsmälleen samoja tietoja, mitkä mä oon vienyt tälle hallitushyvälle tietoon jo, oota mä mietin, 2019 ekan kerran muun muassa nämä ulko-ovet, mitä tässä on käyty kaikki ne läpi. Sitten hei, TikTok-kanssa, tehän olette nähnyt niitä mun lämpökamerakuvauksia. Ne on ihan mun omia lämpökamerakuvauksia. Mulla oli toki se yksi rakennusta insinööri tekemässä tutkimuksen ennen Tähtitarkastus Oy:tä. Kaikki nämä on ollut tiedossa jo taloyhtiöllä. Ja tästä raportista on maksettu lisää ja lisää. Et sinänsä siis Sustera Oy, go, antaa palaa. Ootte meinaan löytäneet helvetin hyvän asiakkaan. 20 tonttua saatte sieltä varmaan vielä, että ei muuta kuin sinne vaan. Markkinoimaan nyt pirusti, että ottakaa hei myöskin sit heidän asunnot siitä, nämä 2 muuta, se paritalo, niin myykää sinnekin pari tarkastusjuttua. Ja Iida Merikoski, Properta Oy. Mulla on semmoinen pieni kutina, että sä et välttämättä osaa tulkita, vaikka sä oot asianajaja ammatilta, sä et välttämättä osaa tulkita ilmeisesti kirjoitettua tekstiä. Mä olen kirjoittanut tuonne terveysviranomaisille jo näistä ulkoseinistä, mikä ongelma niissä on. Sama on täällä Sustera Oyn raportista luettavissa nyt. Niin Iida ja Properta Oy, vaikka mä oon vaan LKV, niin musta tuntuu, että teillä on käyttöä mulle. Voidaan neuvotella palkasta erikseen sitten. Mä voin tulla meinaa parantaa teidän työn tekemistä, koska onhan tää nyt vähän naurettavaa. Siis ihan oikeasti, ei niinkään vähän naurettavaa. Mä olen kirjoittanut nämä samat asiat ja laittanut nämä samat ongelmat. Täällä on muun muassa yksi mielenkiintoisin kohta. No hei, käydään ihan kunnolla tää läpi. Tässä on tosissaan nyt sitten näitä tutkimustuloksia ja tässä on tämmöistä kuvamateriaalia, toivottavasti ei heijasta. Ja lämpövuotoja on koko asunto täynnä. Miettikää sitä, että nyt kun tämä tutkimus niin kuin tukee sitä, että siellä on ollut vähän kylmää, niin mitä sitten kun ulkona on oikeasti ollut pakkasta semmoinen -20 ja mulla ei ollut lämmitystä, niin jos lämpövuotoja on näin paljon, niin ihan jokainen maalaisjärjellä ymmärtää, että siellä ihan oikeasti vetää aivan helvatusti. Mikrobivaurioita, rihmastoa, semmoista lisätutkimusta löytyy myös rakenteista. Se on hyvä, että te otitte tuosta makkarista myöskin tuon kohdan. Ja siellä sitä oli. Mä tiedän, se makkari on ollut yksi pahin paikka. Siis mä oon siellä aika monta yötä viettänyt 6 vuodesta. Mä tiesin, että se on kylmä. Mutta hyvä, että ette uskoneet mua. Se on hyvä, että olette tarkistelleet villoista. Ei ole sen tummempaa onneksi siinä kohti. Sitä mä myös mietin, että miksi te ette ottanut niistä kaikista pahimmista tummennuskohdista niistä villoista niitä mikrobinäytteitä. Varmaan joku syy. Tää hellyttävää. Todella hellyttävää. Niin täältä löytyy myös kosteusjälkisen rakenteista. Rakennusaikana noita tommosia kanssa tulee, mutta eihän minä mitään tiedä. Mutta nämä lämpökamerakuvat. Tässä epäily mikrobikasvusta materiaalissa 2 keltaista kohtaa tässä raportissa. Voi, on se rankkaa, mä tiedän.
Niin nyt me mennään siis tänne. Ulkona on ollut pikkasen yli plussa. Ja havaitut johtopäätökset on, että lämpökamaran kuvauksesta, että täällä on korjauskohtia näin ja näin paljon. Huoneistossa havaittiin ilmavuotoa seinän ja lattian rajasta. Tämä heikentää tilojen asumusviihtyvyyttä. Ikkunoiden tiivisteissä oli vuotoa. Ovien tuuletusikkunoiden tiivisteet kuuluvat nopeasti käytössä. Suositellaan rakenteen korjaamista. Korjaus suositellaan viemään riittävän kauas vuotohavainnoista, että vuoto ei vain siirry korjauksen viereen ja aiheuta vuotoa edelleen. Mä ehkä sitten otan näitä kuvia teille myöhemmin, mutta siinä. Sitten tässä. Mä oon lähettänyt tämän jo taloyhtiölle. Mä oon lähettänyt tämän jo terveysviranomaisille. Tuolla on tommonen ongelma. Tää on se makuuhuone. Ja tässä. Sama juttu. Mä kuvasin tonkin. Ja tässä on tää mun parvekkeen ovi. Tälle ei kuulemma ollut mitään tarvetta. 2019 mä ilmoitin tästä ekan kerran. Sieltä tuli aika pahasti. Sitten tässä on tää yksi hetkinen. Missäs tää nyt on? Nyt on vaikea sanoa, että onko tää alakerta vai yläkerta. Ui. Sitten tää. Tää on se hauskin kohta. Tää on siis, mä tiedän, eteisestä. Tuossa on kello. Ovikello. Mä laitoin itse terveysviranomaisille, että täältä puuttuu täältä katosta eristeet. Niin nyt te saatte Sustera Oy:ltä samat faktat. No, Karanen. Mä oon vaan LKV. Sä oot kuitenkin asianajaja. Se voi olla toki, että ei pysty yhdistämään, jos on tietääkö semmoista kirjaviisautta. Mä tiedän, LKV-pätevissäkin on sellaisia kirjaviisausihmisiä, että ne ei kuitenkaan käytännössä osaa sitä